Meillä on nyt vihreä lanka tässä ja tällä vihreällä langalla muodostuu meidän iskuhapsun hapsut. Siitä on tehty pieni kerä ja sitten tästä isommasta lankavyyhdistä leikataan sopiva keräpätkä kas näin ja laitetaan se pois ja kerä jää odottaa. Sitten meillä on nämä iskevät langat. Perinteisesti ne on samanväriset, mutta jotta me saadaan demottua parhaimmalla mahdollisella tavalla, niin me käytetään nyt 2 eri väristä lankaa, joista mitataan sitten samanmittaiset pätkät ja näin se katkee ja heitetään nuo kerät taas menemään. Katsotaan, että päät on samassa kohti. Otetaan vielä se meidän hapsulanka siihen ja tehdään niihin solmukas. Näin. No sit alkaa meillä osuus, johon me tarvitaan tätä viivainta sekä kaveria. Laitetaan toi viivain noiden iskevien lankojen väliin. Ja nyt sitä hapsulankaa kierretään tuolta noin. Ja nyt musta lanka pujotetaan punaisen läpi ja kiristetään vetämällä hyvin tonne sivuille, jonka jälkeen taas saadaan hapsulankaa laitettua ristiin ja taas meni iskevät langat lomittain. Nyt tässä kohtaa mä huomaan omassa työssäni sen, että mulla on toi solmukohta jäänyt tosi kurjasti. Sen voi esimerkiksi teipata, jolloin se pysyy paremmin paikallaan. Sekä sitten pitäisi toi hapsulanka lähteä kulkea kohti kaveria. Mulla on tommonen kasa ja myöhemmin sitten näettekin, että se ei nyt lähtenyt hirveän nätisti se alkukohta liikkeelle. Mutta tästä sitten nopeutettuna tätä samaa mekaanista toistetaan siten, että musta ja punainen menee aina siten, että toinen menee toisen lävitse. Sitten kun me ollaan saatu miellyttävä määrä, meille tarvittava määrä sitä hapsulankaa luotua, niin meidän pitää päätellä työ. Ja se tapahtuu ihan vaan siten, että se iskevät langat vedetään sinne umppariin. Mä siirsin tonne viivaimen päähän ihan sillä, että se on helpompi napata siitä kohta sitten irti. Ja näin se saadaan irrotettua sieltä. Voidaan laittaa viivain sivuun. Ja se ei myöskään toisesta päästä lähde purkautumaan, mutta meillä oli siellä se moka, niin siksi se näyttää vähän tollaselle aika karseelle. Mutta muuten noi vois hapsut leikata auki tai jättää tällaisiksi kauneiksi lenkeiksi.